kuuntelette Radio Ykköstä taajuudella 91,1 MHz. On maanantai-ilta ja on taivaan ja maan väliltä ohjelman aika. Ja täällä mikrofonin äärellä Leo Meller. Tervetuloa mukaan. Ja minä olen Mailis Airio. Ja sanonpahan sinulle, että Suomi kuohuu, tunteet kuohuvat täällä kylmässä Pohjolassakin. Rock'n'roll musiikkikasetti, sellainen pieni mustakantinen kasetti, jossa on risti väärinpäin, on kuohuttanut Suomea mieliä puolesta ja vastaan. Sitä on myyty 3500 kappaletta ihan avoimesti ja loput kopioitu pimeästi, minkä on keritty. Ja tämä leviää ja leviää ja leviää. Sen kasetin tekijöitä ovat Seinäjoelta Timo Närhi ja Jyrki Isohella, joita lehtitietojen mukaan haukutaan kiihkouskovaisiksi, jotka tutkivat rockia kuin piru raamattua. Ja väitetäänpä jopa näin eräässä lehtijutussa ja otsikossa, että noita vainot eivät ole kaukana siitä, kun rockilevyjen kansia ruvetaan polttelemaan. Mutta meilläpä nämä kaverit nyt istuvat tässä ihan nenäni edessä. Timo Närhi ja Jyrki Isohella. Mitäs miehiä te nyt oikein sitten olette sieltä Pohjanmaalta? Kertokaapa vähän itsestänne. Minun nimeni on Jyrki Isohella ja olen entisiä musiikkialan ihmisiä. Noin 14 vuotta olen ollut mukana soittamassa lähinnä heavy rockia eri puolilla Suomea. Järjestänyt Seinäjoella muun muassa Province Rock Festivaalia toiminnanjohtajana ja olin myöskin Elävän musiikin liiton hallituksessa vuoden 1981. Nykyään olen täysin irti näistä kuvioista. Noin 2,5 vuotta sitten annoin elämäni Herralle. Hän olen, sinun pitäisi tietää, mistä sinä puhut entisenä asiantuntijana. Entä sitten toinen vieraamme? No niin, minun nimeni on Timo Närhi ja olen kotoisin Seinäjoelta. Olen asustellut Ruotsin puolella noin 10 vuotta ja siellä meidän nuorten jengissä oli ihanteena Helvetin enkelit. Ja me otimme oikein ihanteeksi nämä nuoret hurjapäiset moottoripyöräjengiläiset ja sitten itsekin tuohon jengiin hankimme semmoiset kettingit ja aloimme tappelemaan ja niittämään siellä Purosissa mainetta. Pitkästi yli 10 vuotta olen kiertänyt tässä maassa näitä rockfestivaaleja nuorten ihmisten kanssa. Meillä on ollut erikoisteetupabussit, johon olemme kutsuneet tuhansia nuoria. Heidän kanssaan olemme siellä keskustelleet avoimesti ja ihan siltä pohjalta lähteneet liikkeelle sitten tässä rockasiassa. Joten ilmeisesti meillä on, ei suinkaan niin kuin jotkut sanovat, täysin asialle vieraita hihuleita täällä joukossamme, vaan kaksi miestä, jotka tietävät ja tuntevat, mistä täällä tänä iltana puhutaan. Mutta me emme ole ainoastaan äänessä studiosta käsin. Meillä on kaksi valmista puhelinlinjaa odottamassa soittoja, ja numeromme ovat 141-511 ja toinen numero on 147-011. Ja vielä kerran toistettuna 141-511. Ja 147-011. Soittele meille päin. Ota kantaa siihen, mitä tulet kuulemaan tänä iltana. Kerro meille, mikä on mielipiteesi rockista. Entäs nyt tällä? Mennäänkö vähän muihinkin aiheisiin, niin tapahtuu muutakin kuin rockia? Niin, pistetään hiukkasen aikaa nyt tämä rockki syrjään ja kerrotaan muutamia hyviä, tärkeitä uutisia. Ja tämän ohjelman tarjoaa sinulle, hyvä kuuntelija, Helsingin kristillinen keskus ja kristillisen keskuksen lähetysjohtaja Pirkko Huhtanen, ystävämme Pertti Purtsi Purhonen ja sanomalehtimies kirjailija Matti Kil Hytönen ovat näinä tunteina aloittaneet matkan Etiopiaan, jonne he saapuvat huomen aamulla kello 8.20, jos herra suo. Tämän matkan tarkoituksena on avata jälleen uusi Patmos-työalue Etiopiassa, ja tällä kertaa on kysymys kokonaisen lastenkodin rakentamisesta, joka lähtee liikkeelle tänä keväänä Nazaretin kaupungissa lähellä Etiopian pääkaupunkia Addis Abebaa. Muistakaa, hyvät kuuntelijat, rukouksin näitä matkaajia ja heidän tärkeätä asiaansa. Ja sitten täällä koti-Helsingissäkin tapahtuu. Seurakuntien ristiretki on alkanut täällä pääkaupunkiseudulla. Ja keskiviikosta alkaen voit yllättyä tuolla messukeskuksessa, joka ilta kello 19. Siellä on puhujana Suomen kansainvälisesti tunnetuin evankelista Kalevi Lehtinen. Kaikki bussit ja muutkin ulkomainospaikat on varustettu teksteillä,
jossa lukee, että sinä voit yllättyä kotiseurakunnastasi. No niin, tässä on meidän uutisemme tähän erään. Ja nyt me lähdemme takaisin rock-aiheeseen. Meillä on levylautasella levy, joka lähtee pyörimään. Se on hurjaa ääntä täynnä, sanomaan vielä hurjempi kuin ääni. Mitä sillä lauletaan ja sanotaan, siihen me palaamme vähän aikaa levyä kuunneltuamme. Olipas kovaa menoa, huhuh, sentään. Minä en kyllä oikein mennyt saada noista sanoista selvää. Kansi on hirvittävän näköinen. Siellä on Davidin tähteä ja pirun kuvaa ja mustaa väriä ja kaikkea tällaista. Ja kun, tässä nyt oli kun kääntää kantta toisen päin, niin takana on tämän kaltainen lainaus jostakin tämän levyn laulusta. Me juomme pappien oksennusta. Me rakastelemme kuolevien huorien kanssa. Me imemme ilmestyskirjan pedon verta, ja me pidämme avaintamme kuoleman oveen sijoitettuna. Tämä laulumailis, se mikä nyt äsken kuului, oli Venom-nimisen yhtyeen esitys. Minulla on tämän soitetun laulun sanat edessä, ja niitä ei oikein hyvin tuosta levystä tainnut pystyä erottelemaan, niin kuin useasti rokin suhteen on asia. Mutta sanat olivat seuraavat. On keskiyö, 666. On ahdistusta, petomaista seksuaalisuutta. Minun äitini huutaa tuskassaan. Minun isäni hallitsee helvetin maailmassa. Ja sitten toistuu tämmöinen kertoja, minä en halua syntyä, minä en halua elää, jättäkää minut helvettiin. Ja tuossa vaiheessa, kun me pistimme levyn pois päältä, niin tämä Venom lauleskeli tällaista kertoa kuin olkaa tervehdityt te saatanalliset majesteetit. Studiovieraamme, mitä mieltä olette tästä kuulusta rock-näytteestä? Viime joulukuun suosikkilehdessä, kun Venom-yhtyettä haastateltiin, he sanoivat muun muassa näin: keikoilla me emme saarna mustasta makiasta, joka on meille maailman mielenkiintoisin aihe. Me soitamme rock'n'rollia. Me laulamme mieluummin vaikka Kreivittäristä, joka kidutti 1600-luvulla kuoliaksi 600 nuorta naista,
Se on laaja aihe. Siitä voi kehittää paljon lauluja. Ja tämä oli siis suosikkia. Suosikki. Tämä Venom lienee siis yksi näitä yhtiöitä, jotka ovat mieli kuunneltavaa noin miljoonalle suomalaiselle, jotka viimeisimpien tilastojen mukaisesti kuuntelevat rockia. Olen huomannut jostakin myöskin sellaisen luvun kuin, että 90% alle 20-vuotiaista suomalaisista kuuntelee säännöllisesti enemmän rockia kuin mitään muuta musiikin laatua. Tämän soitetun näytteen kautta rakentuu melkoisen suora akseli tähän ohjelmamme aiheeseen, joka on tämä, onko rockmusiikki saatanasta. Teillä, kaverit, on tästä melkoisia mielipiteitä ja väitteitä olemassa jo entuudestaan, ja minä annan teille sananvuoron heti, kunhan ensin sanon seuraavan asian teille, hyvät kuuntelijat. Meillä on avoimet puhelinlinjat. Numeromme, Maili Sairio, ovat seuraavat. No, ne ovat vähän peitossa, mutta ne ovat tässä minun edessäni 141511 ja 147011. Joko löytyy, Maailis? Joo, löytyy. No niin, toista sinä ne kerran. 147011 tai sitten numero 141511. Soittele meille. Osallistu tähän keskusteluun rockmusiikista ja saatanasta. Mutta nyt, kaverit, olkaa hyvä. Tässä Leo kysyit, onko rockmusiikki saatanasta. Mä haluaisin aloittaa tuolla sanalla rock and roll. Mitä tuo sana meinaa? Vuonna 1952 Clevelandissä tällainen diskijukka kuin Alan Free soitti paljon hyvin raskasta musiikkia. Siihen aikaan raskasta, ei verrattuna nykyiseen heavy rock musiikkiin, mutta sen ajan yleisesti kuunneltuun musiikkiin verrattuna raskasta. Ja hän mietti, että mitä tälle musiikille annettaisiin nimeksi. Se sai nuorten keskuudessa valtavan suosion. Ja tällä Clevelandissä oli sanonta rock and roll, joka tarkoitti esiavioliitollista sukupuoliyhdyntää auton takapenkille. Ja koska tämän rockmusiikin sanotukset sisälsi hyvin runsaasti nimenomaan tällaiseen haureellisuuteen kehottavia sanoja, Alan Free katsoi, että on hyvä laittaa tällainen nimi tälle musiikinlajakulle kuin rock and roll. Ja tästä siis lähti liikkeelle tämä terminologia. Kyllä. Tälle musiikille. Mutta missä tämä musiikin juuret ovat? Se on hyvin monen mutkan kautta. Esimerkiksi jazzmusiikki on eräänlainen esi-isä rockmusiikille. Rock on alun perin lähtöisin esimerkiksi länsi-intialaisesta ja karibialaisesta voodoo-musiikista. Joka on sellaisenaan uskonnollista musiikkia. Kyllä, riivaajien palvontamusiikki. Aivan. Joten me olemme takaisin kehässä, jonka aiheena on rock ja saatana. Meillä on puhelinjat elävöitymässä parasta aikaa. Taidamme pistää kuulokkeet korvillemme ja kuunnella, mitä linjoilta kuuluu. Olette suorassa lähetyksessä taivaan ja maan väliltä Radio Ykkösessä täällä Leo Meller. Onko siellä joku jo linjalla? Haloo. Haloo. Onko siellä joku linjalla? On Timppa. No Timppa, terve terve. Terve. Olet suorassa radiolähetyksessä tällä hetkellä aiheena rock ja saatana. Mitä haluaisit kysellä, sanoa tai... Haluaisin kysellä, että kuka tämmöistä... Se on vähän niin kuin minusta pelleilyä, että niin kuin rockki otetaan niin kuin johonkin niin kuin parjauksen alle. Koska rockki on elävästä musiikkia ja tekehän se rockipastorikin. Rockipastori? Joo, se mitä mä muistan, Tarmo. Jaha. Niin kuin Kälviä. Niin, että sä oot sitä mieltä, että jos pappi rokkaa, niin sit se on ihan okei. On se okei, ja muutkin rokkaa. Niin, muutkin kuin papit. Niin, no ja hyvä. Kaikki rokkaa yleensä. Niin. No yleensä. Täällä istuu pari kaveria tällä hetkellä minua vastapäätä, jotka ei rokkaa, joilla on kovin kovat mielipiteet, ja ovat kuitenkin aikaisemmin ilmeisesti olleet aikamoisia rokkareita itsekin. Mutta sinä haluat niin kuin tietää, että minkä me pyrimme, kun me puhumme tällä tavalla, vai? Kyllä. No niin, hyvä. Minäpäs annan puheenvuoron, Timppa, nyt sinun jälkeesi tälle Narhen kaverille minua vastapäätä. Kiitos soitosta. Panepa siellä luuri kiinni ja kuuntaa radiosta, miten me palaamme takaisin keskusteluun. Kiitos, Timppa. Kiitos. Uskoisin, että kuvaan monien nuorten ajatuksia viimeaikaisesta heavy-suuntauksesta. Ilta-Sanomissa oli perjantaina 8. marraskuuta vuonna 1985
otsikolla Puhtaan musiikin puolesta muutamia ajatuksia kahdesta diskossa kävijästä. Olemme kaksi tuohtunutta diskossa kävijää. Meitä on alkanut bänniä orkestereiden irvokkuus lavalla. Humalaiset esiintyjät, taiteilijat latelevat suustaan mitä hirvittävimpiä ruokottomuuksia. Ihmettelemme, mistä on saatu malli tällaiseen epäeettiseen käytökseen. Kaikenlaiset rivoukset tulevat äänentoistolaitteista niin lujalla volyymilla, että korvia hirvittää. Kaiken tämän hirveyden lisäksi orkesterit ovat alkaneet syytää estraadille kaikenlaisia kemikaaleja savujen ja paukkupommien muodossa. Eikö jo sankka tupakan savu riitä ärsyttämään silmiä ja keuhkoja tarpeeksi? Miksi tällaista hirveätä meininkiä yleensä pitää järjestää? Kaksi entistä Slipper-fania. Haluatko vielä, Timo Närhi, vähän täsmentää tuota, mitä haluat tämän lainauksen kautta sanoa soittajalle ja kaikille, jotka meitä kuuntelevat? Viime aikoina eri puolilla Suomea, kun olen liikkunut, niin monet nuoret ovat ihan avoimesti keskustelleet meidän kanssamme tästä, että tämä heavy on saanut niin sairaaloisia piirteitä ja suuntauksia viime aikoina, että heitäkin itseään on alkanut ihan huolestuttamaan. Ja monet nuoret ovat ihan avoimesti tunnustaneet ja nähneet sen, että nykyisessä heavy rockissa on niin paljon mukana tällaista saatanallisuutta, eli okkultismia, saatanan palvontaa ihan suoranaisesti. Joo, mulla on tässä edessäni myöskin muutama leike, jotka liittyvät tähän samaan aihepiiriin. Suomen Kuvalehdessä kerrottiin eräitä kuukausia sitten jonkun uuden rock-yrityksen maahan tulosta, ja siitä pisti silmääni tällainen lausunto. Tämän uuden yrittäjän edustaja sanoo näin: kun tämä, siis tämä orkesteri ja kaikki mitä siihen liittyy, tulee Suomeen, niin mukana on hirsipuu sun muuta mukavaa. Esitys alkaa sillä, että lavalle tuodaan palava arkku. Sieltä nousee hahmo, joka oksentaa verta. Sen jälkeen lavalle tuodaan pakkopaitaa sidottu nainen, joka silvotaan. Suomessa ei tällaista olla nähty ikinä, mutta nyt on tulossa. Toin sanoen vaikuttaa siltä, että tässä rockkulttuurissa tänä päivänä ollaan etsimässä koko ajan rajumpia muotoja. Pääasia ilmeisesti ei ollenkaan ole musiikki tällä hetkellä. Puhumattakaan niistä sanoista, jotka aivan noin normaalilla kuulolla tuskin edes erottuvat. Mutta tämä kokonaisvaltainen esitys, ja se purkaa ulos väkivaltaa, moraalittomuutta ja myöskin uskonnollisia viestejä, saatanismiin, saatanan palvontaan liittyviä viestejä parasta aikaa. No, niin kuin Leo sanoi tuossa, että siinä musiikki ei ole enää niin tärkeä. Mä ainakin itse olen kokenut ja huomannut, että rock ei ole pelkästään musiikki, vaan se on koko se kulttuuri, mitä siinä ympärillä on. Siihen kuuluu paljon esimerkiksi pukeutuminen ja tällaiset kaikki teatteri-ilmiöt, mitä lavalla on, ja kaikki vastaava. Se on kokonaan elämän tyyli. Ja me ollaan huomattu näissä useissa kesäpalveluryhmissä, ollaan tällaisissa vastaavissa konserteissa, rockfestivaaleilla oltu mukana, kuinka nämä nuoret tulee itkiä meille kertomaan. He ovat täysin tyhjiä. Heidän elämänsä on täysin loppu. He ovat käyttäneet itsensä niin loppuun. Heillä on enää mitään kokemista tässä elämässä. He eivät enää saa mitään irti tästä kulttuurista, minkä pari he ovat antautuneet. He kysyvät, onko meillä mitään vaihtoehtoa tarjota heille. Kerron vain yhden esimerkin, kun me oltiin viime kesänä eräässä suuressa rockfestivaalissa, jossa oli kymmeniä tuhansia nuoria mukana. Erästä suurkaupungista oli noin 4-15 nuorta, jotka siinä olivat meidän T-tupa-auton edessä. Ja en ikinä unohda noiden 2-13-vuotiaiden nuorten tyttöjen ja poikien katseita ja ilmeitä, kun he sunnuntai-iltapäivällä, jolloin tuo konsepti oli suht kohti jo loppunut, he sanoivat meille, että meillä ei ole enää mitään muuta, mitä me odotamme elämältämme, kuin se, että me saisimme kokea sen, mitä on saada kuolla. Kuolema on odotettu. Ja tämä on jotakin sellaista, joka tällä hetkellä tuntuu elävän rockmusiikin sanomassa. Minulla on täällä edessäni, niin kuin te kaikki näette, ikävä kyllä kuuntelijat eivät näe, kun tämä nyt ei ole televisiolähetys. Mutta täällä on toistakymmentä
erittäin tunnettujen rock-yhtyeiden levyä käsieni alla. Ja näissä levyissä tuskin on yhtään tällaista musiikillista kokonaisuutta, joka ainakin jollakin raidalla ei tarjoaisi itsemurhaa ja kuolemaa ja helvettiä ja tällaista lähinnä elämän päättymisen ja toivottomuuteen liittyvää ulottuvuutta nuorelle kuuntelijalle. Nämä ovat murheellisia piirteitä rock-kulttuurissa. Olen ollut huomaamassa, että tuosta ajasta lähtien, jolloin mainitsit termin rock and roll muotoutuneen, niin rock-musiikki on käynyt läpi 4 erilaista kehitysvaihetta. Tai sanotaanko näin, että 4. vaihe on parasta aika avautumassa, mutta 3 vaihetta on takanapäin. Ensimmäinen vaihe oli joskus 55-65 vuosina, jolloin rock-musiikki keskittyi lähinnä seksiin, tuohon ilmiöön, jota Jyrki mainitsit tuon termin rock and roll tarkoittavan. Sitten vuonna 65 ja siitä ehkä noin 5 vuotta eteenpäin, niin erilaiset filosofiat ja ideologiat, aatesuuntaukset, sota ja rauha ja tällaiset kysymykset olivat rockissa keskeisiä. Sitten tuli 3. vaihe. Ja siinä ollaan nyt luotu erilaisia riippuvaisuusasetelmia, joissa nuoria sidotaan, tietysti jokaista, kaikenikäistä, joka vain kuuntelee rockia, sidotaan määrättyyn riippuvaisuusasetelmaan, jossa hän kokee tukehtuvansa. Ja nyt ollaan 4. vaiheen alussa, ja se on uskonnoinen vaihe. Mutta tämä uskonto ei ole sanoma hyvästä rakastavasta Jumalasta, vaan tämä on sanoma armottomasta, kovasta, ruoskivasta saatanasta. Ihan niin kuin tämän Dion levykansi. Diohan on aktuelli meille tänä iltana siitä syystä, että viikon kuluttua Diolla on konsertti Helsingissä. Tässä on Dion levy, Holy Diver. Näette, mitä se kuvailee. Siinä on pappi, kristillisyyden symboli, joka on heitetty jonnekin helvetin virtaan ja saatanalla on pitkät kahleet kädessä ja hän ruoskii tätä kristillisyyden symbolia. Tämä on se jumalausko, joka tässä nyt tulee tavalla tai toisella meidän eteemme. Sanokaapa tästä joku ajatus ja samalla olemme valmiit seuraavaa puhelua varten, joka on tulossa. Mutta levyn kansia tutkiessa huomaa paljon muutakin mielenkiintoista. Esimerkiksi Venom-yhtyeen levy, joka tuossa oli, sisältää sanskriitin sukusta tekstiä, jota käyttää saatanan palvojat tässä levyn takakannella, josta Leo luki tuon pätkän, me juomme pappien oksennuksen ynnä muuta. Yhtyeen soittajien nimet Kronos, Abaddon ja Mantas ovat vanhassa testamentissa kerrottuja langenneiden enkelien nimiä ja nämä soittajat on valinnut nimensä siis raamatusta, eli uskonnollista pohjaa. Tällainen uusi yhtye kuin Voluk. Tässä on tuota vuohen pää, jolla on tällainen saatanallinen tunnus otsassaan. Tuo sana Voluk tarkoittaa miespuolista noitaa, varsinaista saatanan pappia. Ja tämä vuohi on hyvin paljon käytetty saatanan palvonnassa tunnuksena. Tässä on Merciful Fate-yhtyön levy, jossa on alaston nainen naulittu ristille. Tässä on huppupäisiä miehiä ympärillä ja tämän naisen jalosta liekit alkaa nousta. Se on siinä poltettavana ja jälleen päällä on tällainen viisisakarainen tähti saatananpalvojien yksi tunnuksista. Ja kansia riittäisi, ellei nyt puhelu tulisi väliin tällä hetkellä. Annetaan pieni paussa tuossa kansien lukemisessa ja mennään Miles Airio seuraavaan puheluun. Ja kukapa siellä linjalla on? Täällä on Mailis Airio. No täällä on Niina, moi. No moi Niina. Mutta mä soitin ihan sitä, että mulla ei nyt varsinaisesti ole mitään kysymystä esitettäväksi. Mulla olisi niin kuin vähän omia mielipiteitä näistä käsitellyistä asioista. Se on hienoa. Tervetuloa niiden kanssa. No, hyvä, hyvä. No mulla oli lähinnä sitä niin kuin tästä, esimerkiksi just tämä Venom ja nämä rock-yhtyeet. Niin ei niistä suurin osa ole ollenkaan niin kuin näitä saatananpalveluja. Hirveän oikeastaan se on pieni osa. Joo. Ja sitten kuitenkin niin kuin aina otetaan kärjistetysti just nämä esille.
tästä esimerkkeinä. Just tämä pieni osa, jos on tämmöistä esimerkiksi saatanallista sanomaa mukamassa, joka usein on myös pelkästään kaupallisuutta ja uuden hankemista. Joo. Ihan niin kuin haluaa hätkähdyttää ihmisiä. Joo. Ja nämä itsemurhasanotukset ei mun mielestä aina niin kuin ollenkaan. Että on tietysti osa, mutta ne on usein tehty silloin niin kuin tavallaan, että nämä on ollut itse nämä muusikot myös semmoiset tilaiset, niistä on itsellä ollut huonoja fiiliksi, ne on tehnyt ja nämä kuvastaa sitä. Ja rockhan on tavallaan aina heijastus ajoista, joita eletään, ja osaksi tämä saatanan palvonta on just tätä aikaa, että niin kuin elämä on tavallaan kylmä, että se on aina niin kuin taistelu asioista eteenpäin. Mm. Ja se heijastuu näin, ja sitten tästä diosta vielä. Joo. Että niin kuin tässä käytettiin sitä Holy Diver Levin kansikuvaa, niin kuin sanottiin. Niin joo. Diohan on itse sanonut esimerkiksi tästä, että hän on tietoinen pimeistä voimista, ja hän haluaa varoittaa ihmisiä niistä. Että on hyvä tietää, että ne on olemassa niiden kanssa ja pidä leikkiä. Eli ei hänellä varsinaisesti ole mitään saatananpalvonnallista niin kuin mukana siinä. Et tietysti nämä aiheet on hirveän mystisiä sun muuten, mutta et ei hän ole niin kuin kehottanut ihmisiä esimerkiksi mihinkään. Ja tässä oli just niin kuin se esimerkkinä. Joo. Tavallaan Niina sanoi oikein hyvän kommentin, että tässä oli hyvä varoitus siitä, että näiden asioiden kanssa ei pidä leikkiä. Halusitko osoittaa tämän kysymyksen jollekin vai kysymyksenä vai näin kommenttina? Kiitos sinulle soitosta, jos et kysele. No ei mulla oikeastaan silleen mitään kysymystä on varsinaisesti, mutta et mä en niinku sitä ymmärrä, että mikä siinä on perusteena, että taas niinku saatanan palvonnasta lähtisin tämä rockmusiikki. Joo, et, koska okay. hirveän monilla on optimistinen asenne, että mä puhun ihan sen takia, kun mä teen itsekin tätä hommaa, että mä oon bänditouhuis mukana sun muuta. Joo. Niin, että kyllä on paljon optimistisia, että ei sitä pidä yleistä, että pieni osa se on, joka tekee näistä saatanan palvoista. Ja tämmöisistä niin kuin pimeistä asioista ja pessimistisiä juttuja. Ja sitten nämä otetaan heti kärjistetysti esille. Joo. Että ei pitäisi kaikkia syyttää, että ei kaikkia leimata joidenkin niin kuin yksittäisten tapausten mukaan. Kiitos Niina sun soitostasi. Ja sinä niin kuin tavallaan kysyit tässä, että missä se saatana sitten mukaan tulee, kun liikaa siitä puhutaan ja kärjistetään. Minäpäs antaisin tämän kommenttivuoron tuolle Jyrki Isohellalle, joka itsekin on näissä touhuissa mukana ollut. Hyvin paljonhan tämä saatanan palvonta käy läpi näiden sanotuksien kautta. Jos niitä tutkii tarkemmin, mitä nämä levyt sisältää. Yksi väylä, jonka avulla rockmusiikkia paljolti on tehty, on huumeet. Ja huumeiden vaikutuksen alasena on monet tunnetut yhtyeet saaneet paljon hyvinkin tuota suosittuja lauluja. Ja nämä sanomat on vaikuttanut ihmisiin ihmeellisellä tavalla. Esimerkiksi tässä oli näistä itsemurhista. Puhuttiin. Amerikassa on tutkittu jotain tiettyjä levyjä, tiettyjä kappaleita, mikä niissä saa ihmisiä tekemään itsemurhia. Näistä ei ole varsinaisesti laulujen sanotuksissakaan, ei kaikissa näy sellaista, että mikä yllyttäisi itsemurhaan, mutta jostain syystä nämä ihmiset, kun he ovat kirjoittaneet jäähyväiskirjeitä ennen tämän itsemurhan tekoa, he ovat kertoneet kuunnelleensa jotain tiettyjä levyjä. Näitä on alettu tutkia ja huomattu, että nämä sisältää valtavasti noin sanottuja takaperin soittoja. Toisella puolella musiikissa on ollut sanomia, joka yllyttää ihmisiä itsemurhiin. Joo, Tämä, Jyrki, mitä sanot, on hyvin, hyvin mielenkiintoinen alue. Nimittäin meillä on täällä studiossa nyt äänitettynä muutamia tällaisia niin sanottuja takaperinsoittojuttuja. On sanottu näin, että se on ihan täyttä höpinää tämä homma siitä, että joku rocklevy soitettuna takaperin yhtäkkiä sanoisi jotain sellaista, mitä se ei sano, kun se soitetaan etuperin. Nyt tosiasia on se, että ihmisellä on kaksi aivolohkoa yhtä ja toista niiden välissäkin. Ja se, mitä ihmisen aivot käsittelevät, on ehkä noin 20-30% siitä kaikesta, mitä ne voivat käsitellä. Nyt me emme ole ollenkaan tieteellisesti niin kuin perillä vielä tänä päivänä siitä, mitä kaikkea meidän aivomme kykenevät ottamaan vastaan ilman, että me tajuntaisella tavalla käsitämme välittömästi, mistä on kysymys. Jotakin jää sinne subliminaaliseen kenttään, niin kuin hienosti sanotaan. Ja nyt me pistämmekin soimaan tässä vaiheessa muutamia tällaisia näytteitä siitä, mitä tapahtuu, kun ensin soitetaan etuperin ja sitten soitetaan takaperin jotakin. Minulla on täällä
valittuna tarkoitusta varten 10 erilaisesta mahdollisesta näytteestä muutama. Ja lähdemme liikkeelle ottamalla näytteen, joka on sangen klassinen. Tämä on nimittäin sikäli mielenkiintoinen alusta alkaen, että se on nyt levyllä, sellaisena kuin levy pyörii itse kunkin levylautasella, nimenomaan oikein perin takaperin äänet, että pysyttekö sitä mukana. Toisin sanoen, se mitä kuuluu, on alusta alkaen takaperin tarkoituksella pistettyä tekstiä tällä levyllä. Nyt kun me ajamme tämän levyn levylautasella takaperin, niin me saamme varsinaisen, sanoisinko näin kuin kuva ajatellen, positiivisen kuvan ulos tältä levyltä. Ja tämä näyte, joka nyt lähtee soimaan, on Black Oak Arkansasin levyltä Rounds and Roll Live ja raidalta When Electricity Came to Arkansas. Ja nyt tällä levyllä alussa, minä sanon tämän valmiiksi, että kuulet ja ihmeenät sitten, kun se alkaa pyöriä siellä kuuntelijoiden joukossa. Tämän levyn nyt oikeinpäin soitettu teksti on seuraava. Natai, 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 natas, natas, natas. Tämä on siis se, mitä jokainen kuulee, kun kuuntelee levyä. Mutta kun me kelaamme tämän nyt takaperin hetken kuluttua täällä studiossa, niin tulee ulos sanoma, joka on näin kuuluva. Saatan, saatan, saatan. He is God, he is God, he is God. Eli saatana, saatana, saatana. Hän on Jumala, hän on Jumala, hän on Jumala. Tämä on siis tämän levyn takaperin soitettuna tarkoituksella tähän lauluun kätketty viesti. Lähdetään liikkeelle. Kuuntelemme, mitä saamme sieltä nauhalta ulos.